Niin, eli tosiaan hyvää päivää. Hieno ilma, aurinko paistaa ja pieni tuulen vire tuossa käy. Toivottavasti se ei häiritse puheääntä. Laitaa tää vähän tuulla. Joo, tosiaan. Tuo on hieno näköistä. Onks se liian... Niin, elikkä tämä. Sitä mä tulin kuvaamaan, mutta nyt voi olla, että huomio meni vähän johonkin muualle. Ahaa, sieltä tulee joku eteen. Odotetaan, että joku menee pois jonkun edestä. Toi pilvet on nyt vittuilu ihan perkeleesti. Koko ajan siinä reunalla menee pilvi. Niin kun... Odotetaan, että toi kusipää lähtee helvettiin tosta. Sitten jatketaan. Ihan pieni pilvi piti tulla tohon eteen, tolleen vammaisesti. Toi alku oli jotenkin semmonen, että nyt ei... Niin. Tää pakko pitää tosta kiinni. No, on tää ihan hyvä etäisyys varmaan. Niin, eli koko ajan kun aurinko toski oli vähän aikaa tai pitkän aikaa silleen kun siinä pilven, se oli pilven reunalla, koko ajan siinä reunalla, että tulenko pois sieltä pilven takaa vai en, niin ei tule, kun se on siellä koko ajan siellä toisella puolella ihan kirkasta, mutta en mä tuu sieltä pois, kun mä oon siellä takana vähän kuitenkin siellä pilvessä. Sitten se oli niinku vaikka kuin kauan. Tosi niinku, tää on perseestä tällainen ilma, että pilvi tulee, pilvi menee, pilvi tulee pois, pilvi tulee eteen, pilvi menee ihan mihin vaan. Ja sieltä tulee taas, sieltä tulee. Nyt oikeastaan nyt tehdään rakevideo. Nyt ei lopeteta. Siitä tulee vähän isompi pilvi. Ei toi nyt maailmaakaan. Vähän tällaista. Tässä ei puhuta nyt, kun se on, ei tässä näkeeksi itse suuta satraa. Sitten. Tossa oli hirveä. Vähän lunta ripautti. Ihan harmaa tommonen iso pilvi tai semmonen joku mikähän sen nimi on en mä tiedä mikä sen nimi on, mutta joku se on kuitenkin niinku tunnin sisällä on ollut ihan täysin synkkä ilma, että tulee lunta semmoista. Ja sitten on ollut toisaalta ihan helvetin hyvä ilma. Aika niinku vaihteleva päivä. Hieno, on kyllä nyt hienot nämä näkymät. Mutta joku vähän nyt pistää hanttiin. Kuka se on? Onko se tuolla yläkerrassa joku ukkeli vai mikä se on? Jotkuthan siihen uskoo, että siellä on joku semmonen... Joku tyyppi siellä tuolla on, mikä päättää näistä asioista, mutta minä en kyllä usko semmoiseen. Mä uskon enemmän, että se on joku videopilaaja tai joku, ketä
ei tykkää näistä luontovideoista, niin sitten laitetaanpas vähän haasteita. Ja tämä alku vähän, kun mä meinasin jo sammut, ei hitto meni pieleen, mutta sitten siinä tulikin vähän semmoista actionia, että tehdään sitten tälleen vähän. Kyllähän näitä jalustavideoita on jo. Ei se nyt enää haittaa, vaikka vähän heiluukin. Tässä on mitään niin kuin, semmoista. Mutta tommonen joku asia, että puhutaan jostain asiasta. Onko täällä kanavalla edes semmosia, mutta niin, sitten ei se saa heilua siinä mitenkään. Ja, niin kuin. Jumalaut! Äsken oli joku hirveä myrsky. Ja nyt te on melkein maailman paras keli. Ihan niinku niin. Okei, kylmä, toppatakki päällä ja kylmä. Aika niinku tosi. Toi tuuli on, se on kyllä aika kova juttu. Tai niinku, mitähän täällä on lämpöön asteita, niin se tekee kyllä aika paljon. Tuleeko sieltä? Juu, takatalvi. Mutta niin, siis takatalvi on nyt positiivinen asia. Eikä negatiivinen. Jotkuthan ei varmaan tykkää siitä. Mutta kuvaajan kannalta se on hyvä, tosi hyvä juttu. Ja tehtiin just, että ehtii sulaa ihan perkeleesti lumi pois. Sitten tulee uutta lunta puitten päälle ja kaikki niin kuin. Se on oikeastaan vielä myöhemmin voisi tulla. Et se sulaisi niin kuin oikein. Aurinko tosi niin kuin on jo tosi niinku oi perkele nyt se. Nyt tulee jo ihan kunnon pilvi. Joo. Eiköhän tosta tullut aika tommonen action pätkä.